Juu, meinasin tommoset sumuvalot pistää, kun se on ollut vähän sumuusempaa nykyään, niin se olisi kuitenkin hyvä sit olla, että jos kuitenkin jättäisi se spoilerinkin ostamat ja sijoittaisi ne kirhat, kun ei tuu kuitenkaan ajeltuu sit niin kovaa, että tarttis sitä downforce ehkä niin paljon, niin ne sumuvalot kuitenkin voisi olla hyvä sijoitus tavallaan, että jostain motonetista, ei, jotain vertailua ensin netissä hyvä tehdä ja kyllä ne niin näyttää ihan seksikkäältäkin sit tavallaan, jos menee torilla ajelle, niin naiset vois tykätä, että mistäköhän niitä sit lähtisi oikein hakemaan, ja on tää ilmastonmuutos niin ollut sumuisempaa, niin se on kuitenkin hyvä. Ja pitäisikö ne sit 2 vai 4 olla, että enemmän on varmaan parempi. No, joo, kyllä se täytyy viedä tätä hommaa nyt eteenpäin. Niin kyllä ne sumuvalot kuitenkin hyvät on olla. Kyllä mä siihen lopputulokseen on tullut, että kyllä ne hyvät on.